kuvaukset meni sun omasta mielestä? Ne meni tosi hyvin ja siis mulla jäi tosi hyvä fiilis niinku silleen, että me saatiin niinku aikaiset kaikki ja kyllä mä niinku odotan niitä sit niinku seuraavia kuvauksia. Okay, no mikä sun mielestä onnistui hyvin ja mikä ei onnistunut niin hyvin? Mikä ei onnistunut niin hyvin, niin se meidän videohan oli tosi paljon sellainen, niinku, että kierreltiin kaupungissa, niin siinä olisi ehkä voinut vähän enemmän hahmottaa sitä, että missä ihmiset liikkuu, että niinku, että olisi niinku pysynyt kärryillä, että siellä oli välillä jossain vaiheessa ihmiset ihan toisella puolella kaupunkia kuin missä olisi pitänyt ja näin, mutta ne on sitten taas sellaisia, mitä niinku oppii enemmän sit niinku tekemään. Okei, no mikä meni sit hyvin? Aikataulutus meni niinku tosi hyvin, että me kerättiin tähän kaikki ja me oltiin aikaisin täällä paikan päällä ja näin. No miten nämä huonommin hoituneet asiat vois tehdä paremmin ensi kerralla? No ne on ehkä sellaisia asioita, mitä niinku oppii sitten enemmän kuin tekee. Et niitä ei välttämättä voi silleen niinku, tai voihan nyt opetella sitten, mutta niitä oppii silleen niinku tekemään. Okei. Kiitos.